Voi. Kortoni on siis kaksi virhettä, eikä ole kuten taulu näyttää, mutta emme saa tuota kolmatta merkkiä pois sieltä. Matt Coulter. Hyvin hämä. Kauheampi vaihtaa kentälle 21, Kari Anttila. Niin, no, joo. Tämä on ainoa. Divisioonassa pelataan tänään viisi ottelua. Vantaalla vastakkain Pussiukan Honka, Laarinassa Urabasket Kuima, Apua Helsingin NFOY, PRM päässä järjestäjän koripalloseura Salon Vilpas. Tällä Nokian palolla pelattiin aiemmin naisten SM-sarjaottelu VC Nokia Espoon Team, lopputulos 62-89. 27 minuuttia. Nokia 21, Mats Cooper, toinen virhe. Samalla kotijoukkue, neljäs joukkue virhe. Kauhajoki 13, Brandon Cook, ensimmäinen virhe. Niin anto, niin se on vähän huittauksen malu. Kato, Jyrkikin on päässyt, moro! Onko rouva antanut lupa? Rouva antanut lupa? Joo, tuli minulle kausikoon. Totta kai, mä ihan silmällä pitää. Pääset katsomaan. Saadaan halliin rahaa. Totta mohdi. Heti kun hakemus täytyy tehdä kyllä. Hakemus täytyy tehdä. Ei lähetetä kirjekuoresta. Nokia vaihtaa kentälle 10 ja Tuominen. Muista nostaa kahvit sitten. Mistä ne kausikorttiin kuuluu? Ei, mutta sä oot suoraan. Pullalla. Yeah.
Kuusta ja Washington ensimmäinen virhe. Kaveri vaihtaa kentälle 20, Lomena Freys. Veskot joukkue vaihtaa kentälle 14, Jukka-Pekka Laurila. Ja sen virhe oli Kalajoen neljäs joukkueen virhe. Vai kolme miestä. 5 Lasse Hintsala, ensimmäinen virhe. 2 vapaa-heittoa, Jason Holmes. Minkä mitä luulet, minkälainen asiantuntija toi meidän joukkojohtaja on? Tuli vaihto. Joo, jännittää niin kuin sanoit. Täältä, kun se täällä jalka on täällä sinulle. Kaveri 20, Lomena Freys. Ensimmäinen virhe. Tauon numero 10 kohdalla. Kaveri vaihtaa kentän 7, Tuomas Tuominen. Joukkue menee täynnä, 2 vapaa heittoa, Ville Tuominen. Kotijoukkue johtaa pisteellä 29-28. Tämä on kummankin joukkueen kolmas ottelu tällä kaudella.